Niin, että muuttuuko alkuliemi 3500 miljoonassa vuodessa ihmiseksi, niin sehän on se tuhannen taalan kysymys. Ja tähänhän uskoo kaikki akatemiat ja näköjään nyt piispatkin ja saarnaajat ja opettajat ja toimittajat ja tiedelehtien tekijät ja muuta, mutta tämähän on niin kuin aika järkyttävä väite, koska ei alkuliemi muutu 3500 miljoonassa vuodessa ihmiseksi. Se on satua. Se on pelkkää satua. Se on filosofiaa, jota ateistit tyrkyttää joka paikkaan niin pönkittääkseen ateismia, koska heillä ei ole Jumala. Heidän on pakko uskoa, että alkuliemestä tulee ihminen 3500 miljoonassa vuodessa. Me voimme nauraa, oikein kunnon naurut tällaisille väitteille, koska se on epätieteellistä. Se on kemian ja fysiikan lakien vastasta. Jumala on viisas ja nero. Jumala on tehnyt kemian ja fysiikan lait semmoisiksi, että me voidaan syödä vaikka erinomaista savulohta, ja Jumala on tehnyt sen kemian, että se myös sulaa ja muuttuu meillä niin kuin kudoksiksi ja lihaksiksi. Mutta Jumalan luomat lait, kemian ja fysiikan lait, ne on luotu sillä lailla taitavasti, että Jumalan lait estää sen, että mutalammikko tai alkuliemi muuttuu ihmiseksi. Kemia ja fysiikka on rakennettu sillä tavalla, että ne estää sen, että joku alkuliemi muuttuisi, lähtisi elämään. Se ei ole mahdollista, se on epätieteellistä. Koulukirjoissa lukee, että alkuliemi muuttui, ryhtyi elämään, niin se on valehtelua. Se on 100-prosenttista valehtelua. Se on 100-prosenttisen epätieteellistä humpuukia. Ja näitä valheita kerrotaan siellä kylmän rauhallisesti, jotta saataisiin lapset ja nuoret ateisteiksi. Ja siinä on onnistuttu, koska 95% 12-vuotiaista suomalaislapsista tutkimusten mukaan ne on ateisteja. Ja niitä on vedetty nenästä. Tämä on aika traagista ja tässä pitää niin kuin ryhtyä toimenpiteisiin. Ja tässä me sodimme myös tämmöisiä ulkokultaisia tekopyhiä teologian tohtoreita, jotka kiertää hikihatussa tätä maata opettamassa oppia, jonka mukaan Jumala loi tällä menetelmällä ihmisen. Ne on vaarallisia, raatelevaisia susia lammasten vaatteissa, joita pyörii koko maassa, kaikissa seurakunnissa. Ne pitää tunnistaa susiksi, mitä ne on, raatelevaisiksi susiksi. Mä en viitti mainita mitään nimiä, mutta ehkä voitte tunnistaa joitakin. Heidän julistuksensa tuhoaa Raamatun arvovallan. He sanovat, että minä tuhoan Raamatun arvovaltaa lapsellisilla väitteillä siitä, että Raamattu on totta. No kumpi on oikeassa? Hedelmistään puu tunnetaan. Näiden raatelevaisten susien, jotka esiintyy lammasten vaatteissa ylen hurskaana ja tekopyhinä, heidän julistuksensa hedelmä on, että 95% nuorista on ateisteja. Ei tullutkaan hyvää hedelmää. Ja väite siitä, että minä tai kumppanit, jotka tekee Luominen-lehteä, niin me oltaisiin jotenkin pilaamassa kristinuskon mainetta, niin ei se niin mene. Vaan monet nuoret on sanonut mulle, että luettuaan Luominen-lehteä, se muutti ja pelasti hänen elämänsä Kristukselle. Koska ne huomasivat, että Raamattu on totta. Jos julistajalle ei ole Raamattu pyhää Jumalan sanaa, niin ei sitä mitään tule. Kyllä nuoret katsoivat, että mikä toi on, kun se ei edes omaa kirjaansa usko. Ei siitä tule yhtään mitään. Nuoret ja lapset haluavat vilpittömästi rehellisiä, suoria vastauksia näihin kysymyksiin. Jos he ei niitä saa, he menettävät uskonsa. Ei tämä sen monimutkaisempaa ole. Ja me taistelemme totuuden puolesta ja Herra meitä auttakoon siinä.
Eli tämä homma, että tuosta alkuliemestä tuli solu, niin se on 100-prosenttinen epätieteellinen vale. Alleviivaa se, että tällä hetkellä on pöydällä $1,000,000 rahaa. Sen voi käydä pokkaamassa kuka tahansa huomenna. Jos selittää, miten tuosta liemestä saadaan solu, kyllä se raha on täysin turvassa. Ei sitä pokkaa kukaan, koska ei ole mitään selitystä. Jumala on luonut elämän. Louis Pasteur osoitti tämän jo 1800-luvulla tekemällä kokeen, jossa hän osoitti, että elämää syntyy vain elämästä. Ei sitä ole kukaan kumonnut, tätä Louis Pasteurin koetta. Louis Pasteur oli uskova mies. Hän sanoi näin, että hänen uskonsa on kuin britannialaisen uskovan maanviljelijän usko. Tiedemies Louis Pasteur sanoi, että hänen uskonsa on niin kuin britannialaisen, ranskalaisen maanviljelijän usko. Ja hän toivoo, että se usko kasvaisi yhtä vahvaksi kuin tämän maanviljelijän vaimon usko. Hän oli siis uskova mies. Kaikki suuret tiedemiehet, Newton, Faraday, Pascal, kaikki, jotka on jotakin merkittävää keksinyt, oli uskovia, Raamatun luomiskertomukseen uskovia miehiä. Jumala oli antanut heille sen armon, että he sai oivaltaa jotakin perustavanlaatuista Jumalan luoman maailman lainsäädännöstä. Kun sanotaan, että vain pöhköt on uskovia, niin ei se niin mene, koska kaikki maailman merkittävimmät tiedemiehet oli Raamattuun uskovia, luomiseen uskovia. Näin se on. Ja nämä herrat, jotka on sitten ollut keksivinä jotakin, niin kuin Charles Darwin, ne oli Jumalan vihaajia. Darwin sanoi, minä haluan tappaa Jumalan. Darwin sanoi, että minun kirjani on paholaisen evankeliumi. Näin hän kirjoitti kirjeenvaihdossa. Hän oli Jumalan vihaaja. Ja tulokset oli sen näköisiä. No, elämähän toimii koneella. Me ollaan täynnä koneita, jotka kahdentaa DNAta ja korjaa sitä. Se me toimitaan hyvin monimutkaisten koneiden avulla. Ja mä en mene tuossa yksityiskohtiin, mä näytän vaan, että koneet siellä surraa. Viime kesänä, kesällä 2019, tapahtui hirvittävä skandaali tiedemaailmassa, kun Harvardin yliopiston professori David Gelernter, muuten juutalainen, tuli julkisuuteen ja sanoi, että hän ei voi uskoa enää evoluutioon, koska se on mahdotonta. Hän sanoi, että tämmöiset koneet, kun tuolla käy, yhden koneen syntyminen sattumalta on yksi mahdollisuus 10 potenssiin 70. Eli yksi mahdollisuus joukosta, jos on ykkösen perässä 70 nollaa. Niin sanoi, että näitä koneita tarvitaan soluun, niin kuin yksinkertaisimpaan soluun, yli 300 kappaletta. Yli 300 kertaa pitäisi käydä semmoinen tuuri, että valittaisi se ainoa oikea kone 10 potenssiin 70 koneen joukosta, niin hän sanoi, että ei hän voi enää uskoa tähän, koska se on epätieteellistä, se on matematiikan vastaista, se on kaikkea tiedettä vasta. Se on hirveä halo, kun Harvardin yliopiston, maailman kuuluisimpia yliopistoja, professori sanoo, että minä en voi uskoa evoluutioon, koska se on epätieteellistä. Ei häntä ole vielä ammuttu eikä hirtetty. Mutta kauhea meteli tuli. Ja jotkut sanoivat, että onneksi tämä ei ole biologi, koska se olisi jo lahdattu. Mutta se on matematiikka ja tilastotieteen professori, se osaa käsitellä suuria lukuja. Tämä on niin kuin biologien ongelma, että biologit on ihan mukavia heppuja. Mutta miksei ne näe suunnittelu luonnossa, joka hyppii silmille joka paikasta, niin biologit ei ole koskaan purkanut tai rakentanut konetta. Et jos ihminen on vaikka mopon purkanut ja rakentanut, niin se tietää heti, että tämä niinku tarvii tuohon tarvii tuommoinen ruuvi ja tuommoinen mutteri.
Että se ymmärtää sen suunnittelun. Eli se on ihan sama tämä, kun jos mulla autosta hajoisi vaikka vesipumppu, niin mä voisin siihen asentaa mitä tahansa vesipumppua. Sen pitää olla oikea vesipumppu. Jos mulla autosta hajoisi vesipumppu, mitä mä odotan tässä, kun se on 20 vuotta vanha, että kyllä se varmaan kohta hajoaa. Mutta sitten mun pitäisi mennä tuonne motonettiin ja hakea se oikea vesipumppu, niin se on ihan sama, kun sä hakisit tätä puuttuvaa konetta tuossa, niin siellä motonetissä pitäisi olla siellä varaosahyllyllä 10 potenssiin 70 vesipumppua, joista vain yksi käy. Te ymmärrätte niin kuin tämän ongelman, että totta kai niin kuin Jumala on olemassa. Tämä on niin kuin itsestäänselvä tänä päivänä kaikille niille, jotka haluaa uskoa. Kaikkihan ei halua uskoa. Se on yllättävää, että ihmisiä on paljon, jotka ei halua kuulla tätä. Mä annoin kerran yhdelle suomalaiselle alan professorille, siitä on parikymmentä vuotta, mä annoin kirjan, jossa kerrotaan tämä juttu. Niin hän sanoi kaksin käsin mä en halua koskea tuota kirjaa, mä en halua lukea sitä, älä anna sitä mulle, mä en halua sitä. Ihan kuin siinä olisi ollut joku tarttuva tauti siinä kirjassa. He eivät halua. No niin, miksei ne halua, koska Pascal sanoi, maailmankuulu matemaatikko sanoi Ranskassa, että tässä maailmassa on riittävästi valoa niille, jotka haluavat nähdä. Mutta täällä on myös riittävän hämärää niille, jotka eivät halua nähdä. Se on valinta. Raamattu vastaa tähän kysymykseen, niin kuin se vastaa kaikkiin kysymyksiin. Ihmiset rakastavat pimeyttä. Raamattu sanoo, että kertokaa meille, älkää kertoko meille tosia, kertokaa meille humpuukia jossain vanhassa testamentissa. Saarnatkaa meille silmän lumeita, sanotaan Raamattu. Ihmiset rakastaa humpuukia voidakseen jatkaa synnissä. Tästähän on kysymys. He ei halua tulla valkeuteen, eikä niin kuin, että he saisi syntinsä anteeksi. He eivät niin kuin ymmärrä, että niin kuin, oliko se Pascal, kun sanoi, että tarttu Kristukseen. Et menetä mitään, mutta saat kaiken. Se oli Pascal. Näinhän se menee, mutta he eivät halua. Et kun rukoilkaa ateistien puolesta muuten, kun mä olen ollut teräksen luja ateisti, ja kiitos esirukousten, mä oon tässä. Mä olisin muuten kyllä olisin kasvanut horsmaa jo varmaan viimeiset 20 vuotta, jos ei mun olisi pelastettu siitä elämäntyylistä, niin rukoilkaa ateistien puolesta, niillä on toivoa. Raamatus puhutaan ilmestyskirjassa kolmenlaisista kristityistä. On kuumia, on kylmiä, ne on ihan jees. Onko tämä kylmä ateisti? Voi olla. Mutta sitten on näitä penseitä kristittyjä, jotka ei oikein tiedä kummalla tuolilla istuisi. Penseät kristityt. Jeesus oksentaa heidät suustaan ulos. Jeesus oksentaa heidät ulos. Ateistilla on toivoa. Ne nyt ottaa kantaa. Ne miettii näitä asioita. Rukoilkaa ateistien puolesta. Se kannattaa. Ja mä tiedän, että se tuottaa tulosta. Sanon nimimerkki täällä. Kokemusta on. Kyllä se niin kuin on näin, kun siellä on kirjoitettu. Kyllä kirjoitukset toteutuu. Mä pelottaa tätä penseiden kristittyjen joukko. He rakentaa tästä valintataloa Jumalaa. Rakkautta siellä, rakkautta täällä, kaikki rakkaus käy ja niin kuin kaikki samaa sukupuolta olevien avioliitot käy ja niin poispäin, niin ei se niin mene. Mä sanoin varmaan eilen, että Jeesuksen puheiden pääasiallinen sisältö oli varoitus kadotuksesta. Siitä hän puhuu kaikista eniten. Mutta jännä juttu, että siitä sä kuulet kaikista vähiten saarnastuoleista. Ja tämä on huonompi homma. Pitää sanoa suoraan, että jos niin oikea silmäsi viettelee sinua, niin kaiva se pois. Et parempi, että meet silmäpuolena taivasten valtakuntaan, kun et molemmat silmät tallella, niin joudut sinne kuumaan paikkaan. Kyllä tätähän Jeesus painotti. Miksi hän puhui näin? Jeesus ei ollut mikään pehmoilija. En minä ole tullut rauhaa tuomaan, vaan miekan.
ei ollut mikään pehmoilija. Hän puhui tästä, koska hän on kaiken luonut. Hän rakastaa tätä luomakuntaa ja hän haluaa pelastaa sen. Niin Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisi ja tulisi tunteen totuuden. Se maksoi Jeesukselle niin paljon tämä pelastaminen, että hän meni ristille ja uhrasi itsensä niin kuin meidän syntien puolesta. Tämä on kova juttu. Tämä on kovin juttu, mitä on olemassa. Ja nämä ihmiset, jotka tämän hylkää, niin niiden ei enää tarvitse sitten valittaa, että onko Jumala nyt niin julma, että se passittaa ihmisiä kadotukseen. Ei, vaan ihmiset passittaa itse itsensä kadotukseen hylkäämällä tämän tarjouksen. Näin se menee. Vakava asia. Syytä hoitaa kuntoon saman tien, koska kaikilla meillä on joka minuutti 60 mahdollisuutta kuolla, koska seuraava sydämen lyönti voi olla kammiovärinä, ja se oli siinä. Älä viivyttele, vaan tutustu Jeesukseen tällä sekunnilla, jos et Jeesusta tunne. Pyydä Jeesusta sydämesi vartijaksi ja asumaan sydämesi. Ei sitä kannata, niin kuin monet ajattelevat, joo, mä vanhana sit tutkin näitä uskon asioita, ja sitten seuraavan hengenvedon jälkeen sä kuolet. Että ei tässä niin kuin kannata viivytellä. Nämä on hyvin tärkeitä asioita. No, eliömaailma rappeutuu. Se on semmoinen asia, joka vahvistaa sen, että täällä on oltu 6000 vuotta. Mulle monet nauraa mulle, että Reinikainen on ihan pöhkö, kun se uskoo 6000 vuotta vanhaan maailmaan. Mä uskon siihen sen takia, koska se on tieteellisesti totta. En mä voi uskoa, että täällä olisi ollut eläimiä miljoonia vuosia, koska ne olisi kuollut sukupuuttoon. Eihän täällä mikään paremmaksi tule. Kaikki huononee. Aina kun lapsi syntyy, siinä on 100-300 kopiointivirhettä, joita vanhemmissa ei ollut. Laatu huononee koko ajan. Ainoa suomalainen sananlasku, joka ei pidä paikkaansa, on tämä, kun suomalaisen sanoo, että pojasta polvi paranee, niin se ei ole totta. Pitäisi muuttaa pojasta polvi huononee, koska se on totta. Ihmisen perimästä näkee, kun katsoo sitä virheiden määrää, siitä näkee, että täällä on oltu 6000 vuotta. Se on selvä homma. Virheitä on kertynyt tällä hetkellä 250 000 virhettä ihmiskunnan perimään. Me ollaan ihan tätä romua. Ihmiskunta kuolee sukupuuttoon 6 sukupolven kuluttua, niin kuin tuolla kaikki muutkin lajit kuolee sukupuuttoon. Samasta syystä. Ja tämän on laskenut Michael Lynch, joka on genetiikan professori, ja hän on ateisti, joka sanoo, että se on 6 sukupolvea, sitten ihmiskunta kuolee sukupuuttoon. Näin se menee. Semmoiset typerät väitteet, niin kuin Helsingin Sanomien tiedesivulla oli tässä taanoin, että ihminen on ollut täällä 300 000 vuotta, niin se on hölynpölyä, koska siinä ajassa olisi 30 kertaa kuoltu sukupuuttoon. Ja se on tiedettä. Tämä on satuilua tämmöinen, että täällä olisi oltu niin kuin miljoonia vuosia tai mitä vaan. Mikään ei ole niin varmaa kuin, että kaikki tuotteet menee romuksi, mitä enemmän aikaa kuluu. Se on kaikista vahvin luonnonlaki, että kaikki hajoaa. Kaikki menee romuksi, ellei niitä jatkuvasti korjata. Tämä ei ole niin kuin vielä mennyt oikein ymmärrykseen, mutta se pitää sanoa. Ja tässä kirjassa niin tämä loistavalla tavalla tulee ilmi. Sitä saa tuolta datakirjatkustannus.fi, kirjan nimi Eliömaailma rappeutuu, ja kirjoittaja John Sanford, kuuluisa alan professori, joka varmasti tietää, mistä puhuu. Eli soluihin on asennettu tämmöinen kierrätys-, siivous- ja korjausjärjestelmä. Sekin kertoo siitä, että solu on luotu, koska vaikka syntyisikin itsestään solu, mitä ei voi tapahtua, koska se on luonnonlakien vastaista, niin sinne pitää heti tämmöinen siivousfirma, korjaus- ja kierrätysfirma asentaa, muuten se hukkuu niin kuin tuotteisiin, mitä siellä syntyy tuhansin päivässä. Siis kaikki kertoo, että Jumala on olemassa.
Sitten on niin kuin epäilystäkään. Me haluan vapauttaa teidät epäilyksistä. Jaakobin kirjassa sanotaan, että rukoilkoon Jumalaa ollenkaan epäilemättä, sillä se joka epäilee, älköön luulko Herralta mitään saavansa. Jumala ei niin kuin tykkää tämmöisestä epäilystä. Siellä suoraan sanotaan sekin. Raamattu on kiva kirja, sitä kannattaa lukea ja tutkia. Ja varsinkin ryhmässä, että kannattaa semmoisessa piirissä lukea sitä Raamattua ja niin kuin kasvaa siinä sanan tuntemisessa ja Jumalan sanan uppoamisessa. Ja pitää mennä se luotettava Raamattupiiri, jossa nyt ei opeteta sitä, että Darwin on tärkeämpi kuin Jeesus. Tämmöisiäkin piirejä on, mutta älkää menkö niihin. Katsokaa, että se on Raamattu uskollinen piiri. No sitten tämä, että selitetään, että simpanssin ja Einsteinin välillä on 1% ero, niin näinhän koulukirjat opettaa. Että se on yksi prosentti se ero. Tämähän on vale. Tämä on ihan kylmäveristä valehtelua. Ei tietenkään. Tämä on täysin pöhköjuttu. Mene kylmän rauhallisesti sanoen, että simpanssin ja Einsteinin ero on 1%. Minkä takia hän sanoo näin? Koska sen heidän mielestään täytyy olla, jos he opettavat, että Einsteinilla ja simpanssilla oli yhteinen esi-isä 6-7 miljoonaa vuotta sitten. Näinhän on se virallinen akateeminen yliopistotason totuus. Koska jos se on enemmän kuin 1%, heidän teoriansa kehitysopista kaatuu pam, ku keila, pum. Heidän on pakko julistaa tätä valhetta. Lapsikin ymmärtää, että oha, tuossa nyt toki pikkasen enemmän eroa kuin 1%. Tämä valheen kaikella voimalla, valheiden ruhtinas ajaa tätä humpuukia läpi. Ja täydestä menee, koska ihmisillä ei ole tiedossa sitä vaihtoehtoa. Erityisesti tämä koskee lapsia ja nuoria, jotka vilpittömästi ne haluaa tietää totuuden. Kyllähän lapsi uskoo synnynnäisesti Jumalaan. Ateistit koettaa kieltää, ne sanoo, että lapsi on kuin tämmöinen tyhjä taulu, johon voi kirjoittaa mitä vaan. Ei se niin mene, vaan lapsi on rikkumaton, semmoinen puhtaampi Jumalan henki. Lapsi tietää, kaikki lapset tietää, että Jumala on olemassa. Jos lapsi näkee sudenkorennon, se ihailee sen kauneutta. Ei lapsi ajattele, että toi on syntynyt jostakin lätäkköstä alkuliemestä ilman mitään tyhjästä nyhjästy. Mutta sitten lapselta riistetään tämä usko pois ja koulu huolehtii lopusta. Mä olen kuitenkin syntynyt kristittyyn kotiin, jossa nyt Jumalasta ei puhuttu mitään sen kummempaa, eikä ollut ruokarukouksia ja muita, mutta mä olen käynyt pyhäkoulun, koska se oli tapana, kaikki meni sinne. Se olisi ollut outoa, jos et olisi mennyt pyhäkouluun. Mä olen käynyt rippikoulun, koska se oli tapana, sinne mentiin. Mulla oli uskova opettaja. Koulussa käytiin läpi kaikki Raamatun kertomukset. Ja opettaja ilmiselvästi uskoi niihin. Laulettiin kaikki virret, rukoiltiin. Rukoiltiin jopa, jos joku sairasti, niin sen puolesta. Mä menin armeijaan. Siellä oli sotilaspappi, piti ihan hyvät luennot siitä, mikä on perhe. On äiti ja isä ja lapset ja isän tehtävät on nämä ja nämä, huolehtii perheestä. Ihan hyvää opetusta. Mä kaivoin esiin armeijan aikaiset muistiinpanoni ja totesin, että olipa hyvä opetus. Mutta mikä oli tulos? Minusta tuli ateisti. Koska kirkko ei mitenkään puolustanut Raamatun arvovaltaa, vaan mukautui tähän darwinismiin. Se vei mut ateismiin. Isäni oli tutkimusprofessori, tohtori ja perusti tutkimuslaitoksen, mutta on marinoitu dosenttien ja desanttien ja professoreiden ja tutkijoiden liemessä.
Mä kunnioitin niitä kavereita. Mä ajattelin, että ne kertoo totuuden. Kunnes sitten mä sain eväät itse arvioida, mikä on totta. Kun mä itse opiskelin biokemiaa ja biofysiikkaa, niin opiskelijatoverini, messiaaninen juutalainen biokemisti, kertoi mulle evankeliumin. Messiaaninen juutalainen kertoi mulle evankeliumin. Se muutti mun elämäni. Ja silloin mä ymmärsin, että minua on vedetty nenästä. Mulle on kerrottu valheita. Mä ymmärsin järjen tasolla, mitä humpuukia mulle kerrotaan, kun väitetään, että alkuliemestä tulee elämä. Valehtelua, valehtelua, valehtelua. Mä voin oikeastaan kertoa teille, että me käynnistetään kansalaisaloite. Luominen ry käynnistää, tai ei Luominen ry, vaan kavereiden kanssa käynnistetään kansalaisaloite, jossa me haemme semmoista lakimuutosta, että nyt tässä maailmassa, kun näyttää siltä, että uskonnon opetus kouluissa tullaan kieltämään, joka on muuten aika erikoinen juttu, mutta siltä se näyttää. 70% suomalaisista haluaa, että uskonnon opetus pois koulusta. Mutta me käynnistämme kansalaisaloitteen, jossa me edellytämme, että biologian opetuksesta putsataan pois nämä valheelliset sadut, jotka on epätiedettä, valetiedettä. Siis semmoiset väitteet biologian opetuksessa, missä tieteen kaikella arvovallalla sanotaan, että alkuliemi synnyttää soluja, sehän ei ole totta, se on satua. Ne pois sieltä. Ja tämmöiset siirretään tälle elämänkatsomustieteen tunnille. Meidän aloitteen sisältö on lyhyesti sanottuna se, että koulussa, luonnontieteessä ja biologiassa saa opettaa vain tunnettuja ja vahvistettavia ja toistettavia tosiasioita, sadut pois sieltä, valheet pois. Katsotaan, miten käy. Rukoilkaa sen aloitteen puolesta. Ainakin varmaan tulee huomiota. Mutta perustelu on, tieteen tunnilla opetetaan vain tiedettä, jätetään ateistien sadut ulos. Koska koulussahan tällä hetkellä saa opettaa vain tunnustuksellista ateismia joka tunnilla. Näin se on. Ja tämmöiset pelleilyt pois, niin kuin tuossa 1% erossa, sehän on aivan naurettava väite. Pöyristyttävän hölmö väite. Simpanssillakin on 48 kromosomiparia, ihmisen 46. Siinäkin tulee jo valtava ero. Miten niin kuin on yleensäkään mahdollista, että sallitaan se, että opetushallitus opetusneuvoksineen niin pakottaa opettamaan pelkkää silkkaa valetta. Mulla ei ole mitään tiedettä vastaan. Päinvastoin niin lääkärinä niin mä toivotan tervetulleeksi tieteellisen tutkimuksen uudet lääkkeet, uudet hoitomenetelmät, uudet tutkimuslaitteet, totta kai. Mutta ei valetta saa opettaa. Tästä on hyvä esimerkki Raymond Damadian, joka keksi tuon magneettikuvauslaitteen. Kuinka moni on käynyt magneettikuvassa? Se on mullistanut lääketieteen, koska sä voit katsoa sieltä magneettikuvasta, että missä vika. Se on ihan uskomattoman hieno laite. No, Raymond Damadian kehitteli ajatuksen magneettikuvauksesta ja hän sai niin kuin sen oivalluksen ja sitä esitteli kavereilleen yliopistossa, että tehdään tämmöinen. Niin ne nauroi hänet ulos. Sanoi, että sä oot ihan hullu. Ei semmoista voi niin kuin keksiä. No, Raymond Damadian on vähän tuittupäinen, niin se sanoutui irti professorin virasta ja ajatteli, että jos te ette kerran tätä tee, niin mä teen sen itse. Sitten se meni kotiinsa ja perusti firman ja se tartti, oliko se 60 kilometriä erikoiskaapeli tähän laitteeseen, kun se teki niitä käämilaitteita, niin sitten se rupesi katsoa tilillä paljonko rahaa ja siellä oli $10,000 ja
Sitten oli se kaapeli, se soitti kaapelifirmaa, sanoi, että olisiko teillä tätä kaapelia, niin ne sanoi, että juu, meillä on tässä eräkaapeli, sen hinta on 100 tonnia, 100 000, mutta meillä on tällainen erikoiserä tässä, että me laitetaan uusi konekäynti, tehdään uutta kaapelia, että saatte tämän erikoiserän 10 tonnia, silloin oli just sen verran rahaa, niin sai 90% alennusta, niin siinä oli niin kuin vahva Jumalan johdatus, niin se meni sitten kasvatti vanhempiensa tykö ja sanoi niille, että kehuskeli, että kävipä hyvä tuuri, että mä sain sen kaapelin, mitä mä tarvin, niin 90% alennuksella, että oli hyvä tuuri, niin kasvatti vanhemmat suuttu ja sanoi, että kuules Raymond, että ne oli uskovat kasvatti vanhemmat, sanoi, että se ei ollut tuuria, me olemme rukoilleet sinun puolestasi, että sinun asiasi järjestyisi. Niin sitten Raymond tuli uskoon. Se tarvittiin ja sitten hän teki sen laitteen. Mutta se on jännä juttu, että hän on uskova mies, se todisti tästä tälleen. Niin sitten kun tuli Nobel-palkintojen aika, tästähän tietty kuuluisi myöntää Nobel ja vaikka 10 Nobelia, kun se oli niin merkittävä keksintö. Mutta Raymond ei saanut sitä Nobel-palkintoa, vaan se myönnettiin parille ateisteille, jotka kopioi hänen ideansa. Ne ateistit sai sen Nobelin, ei Raymond, koska varmaan siellä hienolla Ruotsin akatemian kuninkaallisilla illallisilla niin pelkäsi, että jos Raymond pitää täällä todistuspuheenvuoron, niin sitä voi tänne päästä. Mutta nämä ateistit, jotka sai Nobelin, 2 ateistia, ne sanoivat, että he on häpeissään, koska tämä palkinto olisi kuulunut Raymond Damadianille. Ne sanoi suoraan, niin ei se niin kuin meille kuulu. Ne otti sen kyllä vastaan, mutta näin syrjitään. Se on sama kuin professori James Thor, joka on maailmankuulu biokemisti, 10 tai ihan eniten siteeratuimpia biokemistejä tässä maailmassa, huipputiedemies, niin hän on uskova messianinen juutalainen, joka on osoittanut, että on roskaa ajatella, että alkuelämä synnyttää soluja, niin häntä ei oteta tiedeyhteisöjen jäseneksi sen takia, että hän uskoo Jeesukseen. Siis maailman huipputiedemies ei pääse alan tiedeyhdistysten jäseneksi sen takia, että hän uskoo Jeesukseen. Näin hän on sanonut julkisesti. Eikö se ole aika niin kuin jännä juttu, että tämä maailma on tämmöinen. Se rakastaa omiaan, mutta se ei rakasta totuuden puhujia. Näin se menee, mutta ei meidän kannata siitä hermostua, koska siinä vaan kirjoitukset toteutuu. Ei se sen kummempi juttu ole. Näin me elämme tässä ajassa tähän suuntaan. Aivot erottaa meidät apinoista. Tuossa tuon simpanssin aivot, niin ne on keskimäärin 3,7 desiä. Kootaan ihmisen aivot keskimäärin 1,4 litraa. Onhan siinä nyt pikkasen enemmän eroa kuin 1% vai mitä? Tämä niin kuin juokseenkin niin kuin hölmöä. Mennä tuolla koulukirjossa sanomaan, että juu, että se on 1% ero. Te huomaatte, että täällä valehdellaan. Joka paikassa valehdellaan. Me taistelemme tätä valetta vastaan ja pidämme totuutta esillä. Ja järkyttävintä tässä on se, että tämä valhe maistuu näille akateemiselle elitille, koska he elää siitä. Se on se syy, myös raha. Maailmassahan on satoja tutkimuslaitoksia, joissa on tuhansia tutkimusprofessoreita, jotka saa isoa palkkaa siitä, että he tutkii, kuinka alkuliemestä voisi tulla elämää. Mutta se on hukkaa heitettyä rahaa. Marsiin lähetettiin sondi, joka maksoi muuten 4 miljardia euroa tonkimaan sitä maaperää.
Ihan sen takia, että jospa siellä olisi elämää, niin kovasti pannaan rahaa siihen, että voitaisiin todistaa, että Jumalaa ei ole. Ei marsisi mitään elämää ole. Turha lähettää mitään sondeja, koska marsissa ei ole magneettikenttää. Meillä on magneettikenttä täällä. Jos se putoaa tuo magneettikenttä pois, kosminen säteily grillaa meidät kuoliaksi. Kaikki elämä loppuu. Magneettikenttä on kuin kilpi, joka suojelee meitä, pitää meitä hengissä. Ei Marsissa mitään magneettikenttää ole. Ei siellä ole elämää, koska kosminen säteily tuhoaa sen. No ihan turha lähettää sinne. Myös kun mietin, että mikä näitä niin kuin viisaita tutkijoita oikein vaivaa. Onko ne niin kapean sektorin ukkoja, että ne osaa sen oman sektorinsa, menee niin kuin ravihevonen laput tuossa. Ne on hyviä sillä sektorilla, mutta ei ne niin kuin tiedä, mitä siellä toisella sektorilla tapahtuu. Mä oon yleislääkäri. Mä oon yleislääkäri sen takia, että mun on hirveän vaikea niin kuin päättää, että mä erikoistuisin vasemman korvan erikoislääkäriksi. Mä haluan niin kuin nähdä ihmisen kokonaisuutena. Mä tykkään kokonaisuuksistani. Tarvitsisi vähän niin kuin miettiä, että mihin sitä niin kuin rahaa oikein laitetaan. Tämä tämmöinen tutkimus, astrobiologia, Suomessakin on sekä Helsingissä että Turussa tämmöinen astrobiologian yksikkö, jossa koitetaan selvittää, miten alkuliemestä on tässä ollut. Se on aivan turhaa rahan haaskausta. Se on ihan sama kuin keskiaikana, niin alkemistit yritti tehdä lyijystä kultaa, ja ei se onnistunut. Se on muuten siinä mielessä aika hauska juttu, että eihän kukaan tiedä, mistä kulta on kotosi. Rautaan asti ne pystyy niin kuin mukamas selittämään supernovien ja tähtien räjähdyksissä, miten ainetta syntyi. Mutta siihen tulee se raja. Nyt tässä viikko sitten tuli artikkeli, jossa vihdoinkin niin kuin paukuteltiin henkseleitä, että nyt on keksitty, mistä kulta tuli. Että jossain on tämmöisiä pyöriviä kiekkoja, joista sinkoa on jotakin partikkeleita, ja siitä sitten syntyy siellä siinä myllyssä sitten kultaa, joka sitten hajoaa ympäri kosmosta, jos se selittää, mistä kulta on, niin ei enää niin kuin pysty antaa parempaa selitystä kullalle. Raamattuhan puhuu kullasta. Raamattu puhuu, että sinun kultasi ja hopeasi ruostuvat. Professori Matti Leisola rupesi askarruttaa tuo, että ruostuuko kulta. No totta, maar. Hän selvitti sen asian, kun hän on professorin tasoinen tutkija. Selvisi, että kyllä se kultakin hapettuu. Ruostuminenhan on raudan hapettumista. Kulta hapettuu. Tietyt mikroorganismit niin kuin hapettaa sitä kultaa. Että kyllä Raamattu on tässäkin niin kuin oikeassa. Sinun kultasi ja hopeasi ruostuvat. Jännä juttu. Mutta Raamattu on tietysti totta joka asiassa, ja niin se vähitellen paljastuu. Ei Raamattua kannata lähteä niin kuin naureskelemaan niille asioille, koska ne on totta, eikä kannata lähteä vastustamaan Raamatun sanomaa. No tietysti ateisteilla on joku selitys, että miten tuosta saadaan niin kuin noi isot aivot. Ne sanoi, että simpanssin neljännesin aivot muuttu ihmisen 1,4 litran aivoiksi 2 miljoonassa vuodessa syystä, että ihminen oppi grillaamaan pihvejä. Eli ne sanoi, että se muutti, se kasvatti sitä aivoa, kun oppi grillaamaan lihaa, että se antoi niin paljon proteiineja, että aivot innostui kasvamaan. Onhan tämä niin kuin täysin pölkkypäinen väite. Jos sä söisit kilon grillipihviä päivässä, niin sun aivot ei kasvaisi, mutta sun munuaiset tuhoutuisi. Eli sä kuolisit. Tämmöinen kutsuttu niin sanottu karppaaminen, niin se on tappanut varmaan ainakin 2000 ihmistä Suomesta, kun on syöty vain pelkkää eläinproteiiniä, niin ei munuaiset niin kuin kiitä, vaan munuaiset tuhoutuu. Mutta semmoinen väite, että ei ne ole mitään muuta selitystä siihen, että minkä takia aivot kasvat noin nopeasti, mutta kun tämä lihaa grillattiin, niin tämähän on ihan pöhkö. Mä tunnen paljon kasvissyöjiä,
Ja täytyy sanoa, että ei ne nyt mitään hölmöjä ole. Kyllä silläkin elää ihan hyvin. Mä syön kaikkea itse, mutta en mä niin kuin halveksi kasvissyöntiä. Raamattukin puhuu siitä. Toinen katsoo pystyvänsä syömään vain kasviksia, sanotaan Raamattu. Täällä halveksi veljääsi siitä, mitä hän syö. Että ei se ole niin kuin kaikki, mitä lihakaupassa myydään, voi syödä, sanoi Paavali. Niin se on niin kuin aika selvä linjanveto. Mutta se, että tämä grillaushomma niin olisi kasvattanut meille aivotilavuutta litran verran 2 miljoonassa vuodessa, niin se on maailman naurettavin juttu. Mutta yliopiston akatemia opettaa sitä. Ja nyt tiedetään tietysti, että sitähän on tutkittu, että kasvissyöjät on ihan yhtä viksuja. Ei siinä älykkyydessä ole mitään eroa. Kasvissyöjät on usein terveempiä, elää kauemmin ja niillä on vähemmän dementiaa. Että kyllähän nämä on kaikki tutkittu, että ei ne. Niin kuin, tämä on ihan kökköselitys, mutta niillä on niin kuin teoria, siis ateisteilla on teoria, joka selittää kaiken, jopa täysin vastakkaiset ilmiöt. Mutta mitä mieltä sä oot, onko teoria, joka selittää aivan kaiken, onko se hyvä teoria vai huono teoria? Teoria, joka selittää kaiken, on täysin kelvoton teoria. Näin se on. Mutta heillä on teoria, joka selittää kaiken. Se on täysin kelvoton. Te näette, että tausta-ajatuksena on pyrkimys vaan viedä ateismia eteenpäin hinnalla millä hyvänsä. Että ihmisiä, niin kuin, ihmiset on aika hyvä usko siihen. Valitettavasti monet uskovatkin, niille voidaan uskotella mitä tahansa. Ja varsinkin semmoiset uskovat, jotka ei lue Raamattua, niin ne on vaarassa joutuu susien syömäksi. Se on erittäin vaarallista. Esimerkki. Jos tänne nyt tulisi, niin kuin mä pelkään pahoin, että tänne tulee näitä Jeesuksia joka puolelle, kun maailman järjestys rupeaa järkkyyn ja ihmiset etsii totuutta, niin tulee tuonne kadulla käveleviä Jeesuksia, jotka tekee ihmeitä ja sanoo, että mä olen Jeesus, ne tekee ihmeitä. Raamattu varoittaa, niitä tulee, ne tekee ihmeitä, ne saa jopa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan. Se kerrotaan siellä. Jeesus sanoo, enkö minä ole teille edeltäkäsi varoittanut? Näitä tulee ja ihmiset lähtee seuraamaan heitä, koska ei tunne Raamattua. Jeesus tulee takaisin niin kuin pilvissä, niin kuin salama leimahtaa idästä länteen ja kaikki näkee sen. Silleen Jeesus tulee. Ja sieltä tulee vihainen karitsa. Huom. Tästäkään ei saarnata. Sanotaan vaan rakkaus, rakkaus, juu, Jeesus hyväksyy kaiken ja niin poispäin. Ei se niin mene. Vaan ilmestyskirjassa sanotaan, tulee vihainen karitsa. Armon aika on ohi. Ihmiset sanoo näin vuorille. Langetkaa päällemme, peittäkää meidät karitsan vihalta. Näin siellä lukee. Silloin on niin kuin vitsit vähissä, peli on pelattu, armon aika loppu. Tänne tulee vihanen karitsa. Se on niin kuin paradoksi, karitsa, joka on vihanen. Ei tästä saarnata. Mä en ole kuullut yhtään saarnaa tuolla isossa kirkossa. En varoitusta kadotuksesta, en koskaan, enkä karitsan vihasta minkäännäköistä saarnaa. Nämä on kuitenkin totta ja ne tulee tapahtumaan ja ne voi tapahtua pian. Pidin tuossa luterilaisessa kirkossa saarnan kadotuksesta tuossa kuukausi sitten ja siellä on kaksi pappia, jotka on uskovia ja ne on ollut molemmat lähetystöissä pahoissa paikoissa. Siis ne on pannut niin kuin henkensä alttiiksi semmoisissa maissa lähetteenä, missä on kuolemanvaara. Ne sanoi mulle, kun mä pidin kovan herätyssaarnan tästä kadotuksesta, niin ne sanoi mulle, että hyvä. Kun mä sitten sanoin niille, että ootteko te nyt vihaisia, kun mä puhuin tästä, niin sanoin, että ei, kun se on hyvä, että sinä sanoit sen, koska pappeina me niin kuin oikein voisi sitä sanoa, että tulisi vähän liikaa lunta tupaan, mutta kun sä sanot sen, niin se oli ihan hyvä juttu, että se oli hyvä herätyssäännöllä. Mutta näin varotaan sitä niin kuin suoraa puhetta siitä, mitä siitä seuraa.
jos sä menet tuonne taivaan portille ilman maailman parasta asianajajaa, joka on Jeesus. Jos Jeesus on sun asianajaja taivaan portilla, niin kyllä sinne uskaltaa mennä ilman omia ansioita. Ei siellä mitään ansioluetteloa tarvita, vaan Jeesus on avannut sen oven, etkä sä voi lisätä siihen mitään. Mutta tästä ei puhuta, ja pitäisi kyllä puhua. Ja tämä sitten vielä, että juu, että se 1% ero, niin no onhan tuossa nyt pikkasen enemmän kuin 1% ero. Tuommoinen köntys, joka rystysillään kävelee ja nelinkontin loikkii tuolla maassa, niin lähtisi pystyyn kävelemään, niin siinä on kohtuullisen paljon muutoksia, joita pitäisi toteutua, niin ei tuota 1% ratkaista. Ihmisen tasapaino on uskomaton. Ihminen on kaikista taitavin elävä olento. Se pystyy niin kuin jää tanssimaan niin muun muassa. Tuo motoriikka tai lihasten hallinta on niin kuin toiselta planeetalta verrattuna simpansseihin. Voisitko sä kuvitella, että simpanssit tai gorillat tekisivät tuon saman homman perässä? Niin ei ikinä, ei koskaan. Ihmiseen on niin kuin luotu valtavan paljon ominaisuuksia. Ihmisen käsi on ihmeellinen. Tuossa on yksi robottikäsi, yritetty tehdä robottikättä. Tuohon meni 10 vuotta ja siinä oli niin kuin kymmeniä tutkijoita, jotka sai tuon aikaiseksi. Tuo käsi pystyy, niin kuin, se on niin kuin armeijan käyttö, se pystyy vetämään liipasimesta. Että on tehnyt tässä taistelurobotteja. Mutta ei se soita tuota hanuria tai mandoliinia tai pianoa tai pelaa tennistä tai jääkiekkoa. Ei tämmöistä pysty tekemään. Mun anatomian professori Ranskassa niin oli uskova mies, se teki keinon käsiin. Se sanoi vaan näin, että tässä on 58 liikeakselia, ei tämmöistä robottikättä ei pysty tekemään, se on mahdotonta. Ja sitten nämä sanoo nämä ateistit, että juu, että tämä syntyi sattumalta. Ei varmaan synty. Täällä tällaista valehtelua tulee, että me taistelemme niin kuin totuuden puolesta valhetta vastaan. Ja siellä sanotaan, että juu, että kalan evä on, käsi on kehittynyt kalan evästä. Voi hyvänen aika sentään. Akateeminen maailma opettaa, että kalat lähti kävelemään ja takaevät muuttuu jaloiksi ja etuevät käsiksi. Voiko niin kuin hölmömpää enää olla? Mutta heidän teoriansa selittää kaiken. Jos sä ajattelet, että kalan evä olisi muuttunut kädeksi, niin miksei noi ahvenet tuolla, joita ongitaan mato-ongella, niin niitähän kannattaisi ne etuevät laittaa käsiksi. Ne voisi irrottaa madon siitä koukusta ja niellä sen turvallisesti. Kysytään näitä kysymyksiä. Siis kaikenlaisia naurettavuuksia. Jos sä tän esität niinku lapsille ja kerrot tästä hölynpölystä, mitä niille tullaan koulussa opettamaan, niin kyllä ne selvii siitä, kun ne tietää, että tämmöistä on ohjelmassa ja näin naurettavaa se on. Ja niin ne on niin kuin rokotettu valmiiksi tätä humpukia vastaan. Välimuotoja. Mitä ihmeen välimuotoja? Tuossa kesällä 2018 DNA-tutkimus osoitti, että se sama, joka kertoo sen, että kaikki eläimet on ollut täällä yhtä kauan, ehkä tuhansia vuosia, ei miljoonia vuosia, niin sama tutkimus osoitti DNA:n tarkkuudella, että mitään välimuotoja ei ole. Ja Darwin sanoi aikanaan, että jos käy niin, että mitään välimuotoja eri eläinten välillä ei ole, niin hylätkää hänen teoriansa. Darwin sanoi, että hylätkää mun teoriani, jos voidaan osoittaa, että mitään välimuotoja ei ole. Tämä osoitettiin kesällä 2018. Mielenkiintoista. No joo. Tällaisia otuksia syntyi heti, kun yleensä eläimiä syntyi, niin kaikki eläinten rakennetyypit tuolla fossiileina syntyivät samassa silmän räpäyksessä.
Luonto on täynnä jänniä otuksia. Tuossa on muuten 8-silmäinen hämähäkki. Siivosin erämajaani tuossa pari vuotta sitten tuolla Savon korvessa, niin putsasin sieltä kariketta pois, ettei helmalaudat mätäne, niin sieltä yhden nurkan takaa niin kuin muun kohdistui tuommoinen kiiluva, voimakas katse. Siellä on 8-silmäinen hämähäkki. Mä jätin sen rauhaan, koska se oli hänen kotinsa ja elämänpiirinsä. Ja se oli upea ilmestys. Minkä takia tuolla on 8 silmää, niin se on sen takia, että se tarvitsee sitä nähdäkseen, missä se kärpänen on. Se pyörittelee vähän päätään ja se ei pysty fokusoimaan, eli tärkeintä ne on silmillä, niin jokainen 8 silmää tekee pikkasen epätarkan kuvan ja sitten ne menee sen aivojen tietojenkäsittelykeskukseen, ne epätarkat kuvat ja se tietokone laskee, missä se kärpänen on ja sitten se hyppää sinne ja se saa sen aina. Se 8 silmällä mittaa sen kärpäsen paikan. Se on aika niin kuin jumalalta tätä huumorin taju, että laittaa sen 8 silmäisen ja sitten se sanoo, että miten evoluutio tämän homman kehitti ja miten se sai ruokaa syödäkseen ennen kuin tuli 8 silmää. Mä kerron näistä otuksista tuossa kirjassani Eläimet opettavat, missä on 50 eläimen saarna. Koska kun eläimet tietää, että Jumala on ne tehnyt, että Jobin kirjassa sanotaan, että kysykää eläimiltä, kuka niistä ei tietäisi, että Jumala on ne tehnyt, niin mä pistän tuossa 50 eläintä kertomaan siitä ja jokaisen eläimen kohdalla on sitten semmoinen sovellutus, miten insinöörit tänä päivänä ryöstää sitä luonnossa olevaa nerokasta suunnittelua teollisuuden tarpeisiin. Siitä on tullut aika suosittu kirja, Eläimet opettavat. Mutta mun piti oikeastaan puhua siitä, kuinka hoidan maallista majaani, mutta mä ajattelin niin, että saattaa olla, että mä pikkasen muutin tätä aihetta, koska tämä on niin kuin hyvin tärkeä aihe. Ja sitten siitä maallisesta majasta, niin voisi sanoa sen verran, että kyllä Herra pitää omistaan huolen. Että monet ihmiset ajattelee, että täällä eletään niin kuin, että se on omissa käsissä tuo hyvinvointi. Ne syö, niillä on keittiöhyllyllä on niin kuin silmänkantamaton rivi kaikenlaisia lisäaineita ja vitamiineja ja hivenaineita. Ja ne ajattelee, että se hyvä elämä on tuolla purkissa, mutta totuus on kumminkin se, että normaali ruokaa syövä ihminen ja varsinkin jos täällä saisi syödä, missä on niin hyvä ruoka kuin on, niin se riittää. Et ihminen tarvitsee Suomessa, jos on tällä pimeätä, niin se mitä niin kuin lääkärinä voisi suositella, mitä purkista kannattaa ottaa, niin 20 mikrogrammaa D-vitamiinia on ihan hyvä ratkaisu, koska me ei saada tarpeeksi auringonvaloa täällä, niin sitä voi ottaa. Ja sitten jos olet yli 65-vuotias, niin yksi semmoinen B12-vitamiini imeskelytabletti, koska B12-vitamiini yli 65-vuotiailla imeytyy jo vähän huonosti, koska se suolisto ei ole enää niin priima kunnossa. Se rypistyy ihan samalla tavalla kuin kasvotkin, että se ei imeydy sieltä. Et siinä on kaksi juttua, ei muuta oikeastaan tarvitse sanoa. Toinen on se, että syökää kuituja, koska suolistobakteerit odottaa siellä niin kuin veitsi ja haarukka kädessä, että milloin mä saan sen kuidun. Jos et syö sitä kuitua, niin ne hermostuu ja rupeaa tökkimään veitsellä ja haarukalla sun vatsan limakalvoa, sitten tulee mahavaivoja. Kannattaa syödä kuitua, niin se estää muun muassa diabetesta. Se on niin kuin ystäväni, joka on tämän asian perehtynyt erikoislääkäri, niin sanoi, että hän kuuli yhdestä New Yorkilaisesta monimiljonääristä, että se menee kauppaan ja ostaa omenoita ja sitten se ottaa sen omenan, se pesee sen omenan, se ottaa sen omenan ja se kuorii sen, se syö ne omenan kuoret ja heittää mun pois. Koska siinä kuoressa on kaikki se arvokas, se kuitu ja vitamiinit ja muut. Et mun isäni sanoi jo aikanaan 50-luvulla, että hän vihasi sitä mössöä leipää, joka oli sellaista Anni-Helenan ydinvehnäjauhosta tehtyä mössöä.
Hän sanoi, että ei tota niin kuin voi sijoillekaan syöttää. Hän perusti maailman Suomen suurimman tutkimussikalan ja se vasta olikin niin kuin tarkkaa hommaa, mitä sijoille syötettiin. Se oli huomattavasti tarkempaa kuin se, mitä ihmisille syötetään, että sijat pysyvät terveenä. Niin isä sanoi jo silloin, että se pitää se koko vilja käyttää niin kuin kaikki kuorineen kaikkineen, siis täyshyvä. Se sanoi se jo silloin 50-luvulla, että pois nää, että tätä pitää niin kuin se, syödään se koko paketti, koska Jumala on laittanut sinne sen täydellisen ravitsemuksen sinne perusruokaan. Niin. Ja sitten kolmas asia on tuo liikunta, niin sitä kannattaisi harrastaa, koska liikunta pitää meidät niin kuin terveinä monestakin syystä. Mutta ehkä mä lopetan nyt tuossa, voitte käydä katsomassa, mitä mulla on tuossa kirjapöydällä. Siinä on tuo tositarina maailmasta. Siinä on lapsille tommonen, myös tuommoinen kirjanen me tehtiin. Joo, pistä poikki.